Meillä on tänä vuonna Nuorten ystävissä juhlavuosi ja me on vietetty erinäisin pienin ja isommin tapahtumin tätä juhlaa läpi vuoden. Ja tällä viikolla on historiaviikko ja ihan sen takia juuri tässä, koska huomenna lauantaina tulee kuluneeksi 115 vuotta siitä, kun Nuorten ystävät perustettiin. Mä tässä esityksessä paneudun ennen kaikkea sinne alkuhistoriaan ja nykypäivä ohitetaan hyvinkin nopeasti, että nyt on nimenomaan historiaesityksen vuoro. Lähdetäänpä liikkeelle. Noin. Tässä esityksessä on vanhoja kuvia. Ja kuten ehkä olette huomannut, tai jos ette ole huomannut, niin käykää katsomassa tuolla Nuorten ystävien kotisivuilla tai Facebook-sivuilla näitä vanhoja kuvia. Niitä me ollaan koko vuosi tehty semmoisia historiakuvien toisintoja, eli otettu historiasta vanhoja kuvia ja sitten toisinnettu ne tähän päivään. Ja siellä on tosi hauskoja toisintoja, että suosittelen menemistä. Nyt mä pistän kameran kiinni, että ei minun eikä teidän huomio mene tähän mun kasvokuvaan, vaan katsotaan näitä kuvia, mitä tässä esityksessä on. Ihan aluksi taustaa, että minkälaisessa maailmassa elettiin silloin 115 vuotta sitten. Ensimmäisessä kuvassa on tämmöinen yleisnäkymä Oulun kaupungista, Pokkitörmä ja Tuomiokirkon suuntaan. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä on hyvin maaseutumainen kuva, että Tuomiokirkko siellä korostuu ja sitten jokunen kerrostalo, mutta pääasiassa tuommoisia pieniä matalia rakennuksia, peltoja ja eläinten aitauksia. Ja 1907 Suomi oli vielä osa keisarillista Venäjää. Ja pääosa tästä kansasta, jota oli 3,3 miljoonaa silloin, niin asuu maaseudulla. Ja 1900-luvun alussa Suomessa oli katovuodet, oli ankaraa ilmastoa ja huonot olosuhteet ihmisillä, jonka takia köyhyys tässä maassa oli tosi kovaa ja ihmiset asuu hyvin vaatimattomissa oloissa. Työväestö asuu kaupunkien laitamilla tuollaisissa pienissä hökkeleissä ja hyvin ahtaasti, että yhdessä huoneessa yleensä asuu koko perhe ja laajennettu perheitä isovanhemmista lähtien. Joten kaiken kaikkiaan yhteiskuntaa leimasi sellainen kova asuntopula ja ahtaus. Tässä kuvassa on Jafet Hentilän turvemökki Kempeleestä. Oulun kaupunki oli semmoista teollistuva kaupunki. Tuossa on yleisnäkökuva oikealla Kirkkokadusta. Ja niin kuin huomaatte, kirkko on siellä hyvin jo pystyssä. Ja sitten nuo talot muistuttaa hyvin paljon Vennerbergin taloa, jossa Nuorten ystävien keskustoimisto tällä hetkellä on. Ja sitten toisessa kuvassa on näköala tuolta kirkon tornista. Ja tämän näköalakuvan on ottanut Uno Wegelius, jolla sitten oli hyvin aktiivinen ja tärkeä osa Nuorten ystävien syntyyn. Oulun seudulla oli paljon teollisuutta. Täällä oli höyrysahoja ja nahkateollisuutta. Åströmin nahkatehas oli jo pystyssä. Ja sitten täällä oli kauppalaivasto, joka kuljetti tuolta jokivartta pitkin tullutta tervaa tuonne ihan ympäri Eurooppaa. Että Ouluhan oli sangen merkittävä tervan tuottajakaupunki. Mutta se, mikä oli Nuorten ystävien toiminnan kannalta hyvin keskeistä, oli se, että lapsilla ei ollut vielä oppivelvollisuutta. Että vasta 21 tuli suomalaiseen yhteiskuntaan oppivelvollisuuslaki, ja tämä aiheutti sen, että suurin osa vanhemmista ei huolehtinut lasten koulunkäynnistä, etenkään niin kuin köyhemmän kansanväestön keskuudessa. Ja kun lapsilla ei ollut koulua, mitä käydä, niin se aiheutti sen, että aika lailla tuolla kaduilla ajelehti ennen kaikkea poikia, jotka oli sitten vaarassa joutua huonoille teille. Oulussa oli joukko tämmöisiä sivistyneitä ihmisiä, jotka oli monella tapaa aktiivisia, ja he sitten kokoontui yhteen miettimään, että mitä voitaisiin tehdä tämän katulapsiongelman parantamiseksi. Ja sitten 1. lokakuuta vuonna 1907 he päättivät perustaa yhdistyksen, jonka nimeksi tuli Nuorten ystävät. Ja Nuorten ystävät yhdistys anoi
anoi heti kohta kaupungilta määrärahaa, jotta voitaisiin palkata ihminen kaitsemaan näitä kadulla ajelehtiviä poikia. Yhdistyksen päämääräksi tuli lasten henkisen kehityksen tukeminen ja työnteon opastaminen. Että heti alkuun nähtiin, että lasten kaksi tärkeintä asiaa, mitä lapset tarvitsevat, on se henkinen kehitys, eli koulunkäynti, ja sitten toisaalta työnteko, ja mielellään sellainen koulunkäynti, joka antaa sitten valmiudut sen tulevaan ammattiin. Ja tällä sivulla nähdään sitten tämän yhdistyksen perustajia, ja tämä on samalla myös ensimmäinen johtokunta. Näistä perustajista, joita oli 8, oli 5 naisia, ja tässä mä lyhyesti esittelen nämä ensimmäisen johtokunnan jäsenet. Siinä vasemmalla ylhäällä on ensin Uno Vegelius, joka oli oululainen pastori ja Oulun kaupunkiseurakunnan komministeri, joka tarkoittaa sama kuin kappalainen. Ja hän oli monessa kohtaa Oulussa vaikuttamassa tällaisiin diakonityöhön perustuvaan hyväntekeväisyyteen. Sitten seuraavana tämä karvahattu päinen herra on Georg Wenerberg, jonka mukaan on myös saanut nimensä tuo talo, missä Norteystävien keskustoimisto on tällä hetkellä Torikadulla. Herra Wenerberg on asunut siinä talossa aikoinaan. Hän oli uskonnon ja ruotsin kielen lehtori Oulun ruotsalaisessa lyseossa. Ja myös hänen vaimonsa Eeva oli aktiivisesti mukana toiminnassa. Sitten seuraava rouva siellä oikealla ylhäällä on Lydia Helfors. Hän oli Uno Vegeliuksen äiti. Ja hän oli opettanut Helsingin suomalaisessa tyttökoulussa aikaisemmin ja avioitui tämän oululaisen lehtori Pekka Helforsin kanssa ja muutti sitten Ouluun. Ja hän oli monenlaisessa hyväntekeväisyydessä mukana, esimerkiksi Oulun rouvasväen yhdistyksessä. Sitten Uno Vegeliuksen alapuolella on Elin Smarin, joka oli Oulun diakonissakodin johtajatar. Ja hän vaikutti aktiivisesti myös Oulun Valkonauha-yhdistyksessä, joka ylläpiti muun muassa Oulun naisten turvakotia. Sitten siinä seuraavana on Salli Heikkel, joka oli Iin kirkkoherran tytär ja ylimetsänhoitaja Heikkelin puoliso. Ja hän oli hyvin omistautunut tämmöiselle filantropis-sosiaaliselle vapaaehtoistyölle. Ja hän myös toimi Valkonauha-yhdistyksessä. Seuraava rouva on Alfhild Holmerus, joka oli oululainen opettaja ja seurakuntasisar. Ja hän oli aktiivisesti mukana nuorten naisten kristillisessä yhdistyksessä. Sitten siinä on Miila Wahlgren, joka oli myös oululainen opettaja. Ja viimeisenä puuhakkaaksi mainittu Aleksanteri Nyrlund, vahtimestari, joka toimi Oulun vaivaishoidon esimiehenä. Kuten mä tuossa mainitsin, niin tämä yhdistys halusi ja sai määrärahan kaupungilta perustaa tällä katulaisten kaitsijan toimen. Siihen palkattiin diakoni Fabian Hintikainen, joka koetti hiljaisuudessa etsiä ja hoitonsa ottaa poikia ja nuorukaisia, jotka olivat joutumassa harhateille tai olivat jo joutuneet sellaisille teille. Samalla hän vei heitä turmelevan vaikutuksen alta ja totutti siveelliseen ajatustapaan ja säännölliseen töihin. Fabian hyvin ymmärsi tämmöisen maaseudun raikkaan ilman ja työnteon hyvän vaikutuksen kaupungin lapsiin. Ja hän mielellään vei poikia retkeilemään maaseudulle. Ja hänen toimestaan aloitettiin sitten kesäsiirtolatoiminta. Kesäsiirtola toimi ensin Oulujoella ja sitten Hailuodossa. Ja siellä kesäsiirtolassa nämä pojat teki maaseudun töitä, kuokki peltoa, keräsivät polttopuita, teki heinätöitä, marjasti, urheili ja purjehtivat merellä. Ja mikä oli hyvin mielenkiintoista ja merkittävää, niin tämän koulunkäynnin ja työnteon ja urheilun lomassa Fabien teki myös kotikäyntiä. Kävi katsomassa, minkälaisissa kodeissa ne lapset elivät.
Ja hän halusi niin kuin selvittää, että miksi lapset ei viihtyneet kotona, vaan tulivat kadulle. Ja tämä olikin sitten myöhemmin hyvin merkittävää tietoa, mitä Fabian sieltä kodeista toi. Ja minäpä kerron kohta, mitä sitten tapahtui. Mutta sitä ennen näistä siirtolapuutarhasta. Tämän nuorten ystävät oli huolestuneita siitä, että lasten ravitsemustilanne oli aika heikko. Lapset oli, voi sanoa, että laihoja ja heiveröisiä ja kalpeita. Ja sen takia Nuottasaareen tuohon Oritkarin pelloille perustettiin Suomen ensimmäinen perhepuutarha jo vuonna 1911. Ja siinä on Uno Wegeliuksen ottama kuva tästä perhepuutarhasta. Ja niin kuin huomaatte, ne oli koko perheen yhteisyrityksiä, että siellä oli lapset työssä aikuisten rinnalla. Ihan pienimpiä lapsia varten perhepuutarhaan perustettiin leikkipuisto, joka myös oli ihan ainutlaatuista ja uraauurtavaa Suomessa. Poikien ohessa tietysti nuorten ystävien johtokunta huolestui myös tytöistä. Ja jo vuonna 1912 aloitettiin tyttötyö. Tytöillä alettiin pitää käsityöiltoja, johon otettiin tuommoisia, nykyään sanottaisiin, että kouluikäisiä 17-14-vuotiaita tyttöjä, kerrallaan jopa 80 kappaletta. Ja vaikka näitä lapsia oli näinkin paljon, niin sinne mukaan pystyttiin ottamaan vain kaikkein köyhimmät tytöt. Ja tyttötyön ohella järjestettiin iltoja myös äideille. Äitejä opetettiin korjaamaan vanhoja vaatteita ja myös tehtiin uusia asusteita lapsille, mutta myös aikuisille. Nuorten ystävät sai lahjoituksena näitä kankaita ja hankki myös itse, mitä varallisuutta oli. Ja näissä illoissa tämän ompelutöiden ohella kerrottiin tarinoita, luettiin satuja ja laulettiin. Sitten syksyllä 1914 näiden iltojen pito siirrettiin Laskuniemen Ainolan lastentarhan rakennukseen. Ja mä kohta kerronkin tästä nuorten ystävien lastentarhatyöstä vähän enemmän. Ensimmäinen maailmansotahan puhkesi 1914 ja se kesti aina vuoteen 1918 saakka. Ja tämä maailmansotahan oli myös täällä Oulussa, vaikutti sillä tavalla, että tämä katulasten kaitseminen, kadulla tapahtuva työ piti lopettaa, että se ei enää ollut turvallista. Ja sen sijaan sitten tämä toiminta suunnattiin sinne Laskuniemen lastentarhaan ja sitten maaseudulle perustettavaan poikakotiin, josta mä myös kohta kerron vähän enemmän. Mutta silloin 1914 tämä toiminta oli sangen laajaa. Sinä vuonna yhdistys oli ollut tekemisissä jo 280 pojan kanssa ja kotikäyntiä oli tehty peräti 867 kertaa. Että kovin toimeliaita oli Fabian ja Georg Wennerberg ja muut johtokunnan jäsenet olleet. Kuten mä sanoin, niin näillä kotikäynneillä, joita tosiaan tehtiin ahkerasti, niin oli huomattu, että ne poikien kotiolot oli kovin kehnot, ahtaat asunnot, heikkokuntoiset asunnot ja ravitsemustila oli huono. Ja tämä sitten johti siihen, tai että tulkittiin johtavan siihen, että pojilla oli aika paljon rikollisuutta ja kaikkia huonoja tapoja, nimenomaan köyhillä pojilla, joilla oli huonot kotiolot. Ja tuli ajatus perustaa näillä lapsille uusi koti, johon heitä voisi kerätä. Ja alkuun ajatus oli, että tämä koti perustettaisiin Hailuotoon, jossa oli sitä kesäsiirtolatoimintaa, tai sitten Oulun kasarmialueelle. Mutta kun ne ei onnistuneet, niin sitten tuolta Oulujoelta Sutelan maatilalta järjestyi tilaa ottaa poikia sinne tämmöiseen majoitukseen ja opinkäyntiin. Mutta sitten Muhoksella meni 4 maatilaa konkurssiin ja sieltä sitten osoitettiin nuorten ystäville tilaa näille pojille. Ja tämän
tilan nimeksi tai tämän paikan nimeksi tuli Pohjolan poikakoti yhden maatilan nimen mukaan, ja sehän oli heti kohta aivan täys. Että jo vuonna 1915, eli perustamisvuonna, sieltä tilapuutteen vuoksi käännytettiin jo 70 poikaa pois ovelta. Näitä lapsia nähtiin olevan kahdenlaisia. Oli niin sanottuja turvattomia lapsia, jotka oli orpoja, tai sitten he tarvitsivat jotain fyysisesti tai psyykkisesti erityishuomiota tai erityishoitoa. Ja sitten oli vanhempien laiminlyömiä lapsia, lapset, jotka olivat ihan heitteillä. Ne oli turvattomia lapsia. Ja sitten toinen ryhmä oli nämä kaduilla huomiota herättäneet suojelukasvatusta tarvitsevat lapset, jotka oli pahan tapaisia ja teki niitä rikoksia ja muita ilkeyksiä. Ja Pohjolan poikakoti ja nuorten ystävien toimintahan on monessa kohtaa kohdannut monenlaisia tuulia, ylämäkiä ja alamäkiä ja vastamäkiä ja myötämäkiä. Ja tähän ei ole mitään uutta ja on hyvä huomata, että jo historian alkupäivistä lähtien on ollut tätä vastatuulta, että jo vuonna 1919 yksi sanomalehti kirjoitti kaikenlaisia paljastuksia tämän laitoksen toiminnasta, mutta niitä tutkittiin sitten näitä väitteitä ja todettiin, että täysin perättömiä ne olivat. Yhdistyksen johtokunta totesi, että kodin työ ei ole niin toisarvoista, että vaikeudet sen saisivat keskeyttää. Siinä on sitten Pohjolan poikakodin alkuvuosilta kiva kuva, missä on sen aikainen suurin ja pienin poika. Ja niin kuin huomaatte, että ei ne olot niin häppöiset ole olleet, että pienemmälle pojalle ei ole kenkiäkään riittänyt, että kovasti on variksen saappailla nuo pienet varpaat. Sitten kun tultiin 20- ja 30-luvulle, niin tämä oppilasmäärä lisääntyi koko ajan. Pohjolan poikakodissahan puhuttiin oppilaista, ja mikä on ihan oikein siinä mielessä, että siellähän oli ja on edelleenkin koulu, mitä kaikki lapset käyvät. Et sen takia ei puhuta lapsista eikä asukkaista eikä nuorista, vaan puhutaan nimenomaan oppilaista. Tämä oppilasmäärä lisääntyi koko ajan ja sama tahtia lisääntyi henkilökunta. Tuossa kuvassa se onkin jo Toivolan puolelta, mutta siinä näette sen aikaisen Toivolakodin johtaja Hilda Juntusen. Toivolakoti syntyi vuonna 1928, kun silloin 20-luvulla valtionviskaali kävi tarkastuskäynnillä Pohjolan poikakodissa ja huomattiin, että siellä oli koulussa poikia, jotka ei pärjänneet muiden tahdissa, jotka ei pystyneet siihen normaaliin koulunkäyntiin, vaan heillä oli tämmöistä, siihen aikaan puhuttiin vajaakykyisyydestä, mutta heillä oli oppimisessaan merkittäviä vaikeuksia. Ja näille pojille sitten perustettiin vuonna 1928 siihen Pohjolan vieressä olevaan huvilaan Toivolakoti-niminen paikka. Ja Toivolahan toimii edelleen, eli siitä sai lähtönsä nuorten ystävien vammaistyö. Tuossa luetellaan tätä henkilökuntaa, mitä Pohjolan poikakodissa oli silloin 20- ja 30-luvulla. Ja niin kuin huomaat, että on hyvin sellaista käytännönläheistä tämä henkilökunta. Puutarhuria ja suutaria, puutyöopettaja, emännöitsijä, keittäjä, karjakkoja, vaatevarastonhoitaja. Ja vuonna 1929 valmistui siihen Pohjolan poikakodin pihalle uusi ammattikoulu, joka edelleenkin on käytössä, ei ammattikouluna, vaan Pohjolan koulun teknisen työn tiloina. Ja siinä myös kehitysvammaisten päivätoiminta käy tekemässä töitä. Ja se on ihan täydessä toimintakunnossa. Me tällä viikolla Nuorten ystävien hallituksen kanssa käytiin siellä vierailulla katsomassa niitä puu- ja metallityöstökoneita ja tutustumassa toimintaan. Mä tuossa aikaisemmin mainitsin, että lastentarhatyö on erittäin tärkeä osa Nuorten ystävien historiaa. Oulun ensimmäinen lastentarha, nykyään puhutaan päiväkodeista ennen lastentarhasta, perustettiin 1903 tuonne Ouluun Kiikkusaareen Laskuniemeen.
Ja tuossa pienessä kuvassa näytti, että se oli hyvin kaunis rakennus, erikoinen rakennus siihen aikaan. Ja tämän perustaja oli neiti Hanna Åström, oululainen neiti, joka oli tutustunut tällaisiin uusiin radikaaleihin oppeihin, joilla lasten kasvatusta haluttiin kehittää. Näitä oppeja oli kehittäneet sellaiset henkilöt kuin Pestalozzi ja Fröbeli, ja nämä opithan on edelleenkin käytössä lasten kasvatuksessa. Ja nämä opit korostaa askartelua ja leikkiä, mikä on varmasti ollut ainutkertaista ja tosi iloinen asia näille köyhille lapsille, jotka tänne Hanna Åströmin tarhaan pääsi. Kun Hanna tapasi sitten tulevan puolisonsa, meni avioon ja muutti Hanna Frankenhäuser nimellä Porvooseen. Hän tarjosi tätä Laskuniemen lastentarhaa sitten Oulun kaupungille. Mutta Oulun kaupunki ei ollut valmis sitä ottamaan vastaan. Kaupunki katsoi, että tämä ei ole heille sopivaa toimintaa, on liian riskialtista toimintaa. Mutta oli mielissään, kun sitten Nuorten ystävät lupautui jatkamaan tätä toimintaa. Ja Nuorten ystävät sanoivat, että sitä voidaan jatkaa yhdistyksen toimessa niin kauan kunnes kunta oivaltaa kunnallisten lastentarhain perustamisen tarpeellisuuden. No siinä meni sitten vähän aikaa ennen kuin kunta sen hoksasi. Tätä sanottiin sitten Ainolan lastentarhaksi. Ja sinne otettiin kaikista köyhimmät lapset. Ja näillä lapsilla oli tietysti taas puutetta, pulaa kengistä ja vaatteista. Ja niinpä ne äitien ompeluseurat alkoi kokoontua tuolla Ainolan lastentarhan tiloissa ompelemassa ja korjaamassa lapsille vaatteita. Seuraava tarha sitten perustettiin 21 Tuiraan. Ja siitä se sitten alkoi pikkuhiljaa laajenemaan se lastentarhatyö. Ja näille oli omaleimaista näille Nuorten ystävien lastentarhoille se Fabian Hintikaisen aloittama käytäntö, että tehtiin tiivistä yhteistyötä lasten kotien kanssa, joista yksi esimerkki on tuo äitien ompelukerho. Ja sen ompelun lisäksi äidille pidettiin iltoja, joissa esiteltiin lastenhoitoa ja kasvatusta ja kerrottiin siitä ja varmasti näitä Pestalozzin ja Fröbelin oppeja levitettiin. Ja tässähän on suora yhtymäkohta ja liittymä sitten meidän nykyajan vanhempien akatemiaan, että samalla tavalla tämä lasten kasvatusmenetelmien kertominen ja kasvatusongelmien käsittely on tämä nykypäivää Nuorten ystävien työssä. Ja siellä lastentarhassa pidettiin ja näissä illoissa oli esiintymässä lastenkuoroja, voimisteluryhmiä ja runonlausuntaa. Ja mikä oli mielenkiintoista, niin jo vuonna 1926, eli lähes 100 vuotta sitten, toimintakertomus kertoo, että pidettiin iltoja myös isille. Että tämä ei monen muistissa ole, että Nuorten ystävät oli myös hyvin varhaisessa vaiheessa, teki töitä myös isien kanssa. Ja 26 kesäsiirtolatoimintaa laajennettiin näille lastentarhalapsille ja sinne taas valittiin ne kaikkein heikoimmat ja vähäverisimmät lapset. Sitten tultiinkin sotavuosiin. Toinen maailmansota alkoi 1939 ja vuonna 1940 jo rauhan tultua Ainolan lastentarha pommitettiin ja se paloi ihan kokonaan. Toiminta jatkui sitten aluksi vuokratiloissa ja vuodesta ja sitten vähän myöhemmin tuolla Varpulassa, joka nykyään tunnetaan nimellä Tulliväylä. Pohjolan poikakoti ja Toivola-koti selvisi suhteellisen hyvin sotavuosista, joka johtuu siitä, että kun ne oli maatiloja, niin siellä oli oltiin hyvin omavaraisia, että ruoka saatiin ihan omasta pellosta ja omasta maasta ja omista eläimistä. Nämä oli isoja maatiloja, pinta-ala yhteensä 256 hehtaaria, 45 lehmää ja 150 sikaa, lampaita paljon ja kanojakin yli 100, että kyllä siellä ruokaa riitti lapsille. Ja tilaa oli sillä tavalla runsaasti, että sotavuosina Pohjolan poikakodin tiloissa toimi myös sotasairaala. Tuossa toisessa kuvassa
Toivolakodin pojat raivaa peltoa ja samalla oppi maatalousapulaisen työhön. Ja toisessa sitten ollaan hevoset. Pohjolan poikakodissahan on hevosia ollut kautta aikojen. Nykyään ei ole enää eikä viimeisenä vuosikymmeninä. Niin kuin mä tuossa totesin, niin Nuorten ystävässä on aina korostettu sitä, paitsi tätä koulunkäyntiä, niin myös sitä, että koulunkäynti opastaa tulevaan työntekoon ja ammattitutkintoon. Ja 50-luvulla Pohjolakodissa oli tosi paljon ammattikoulun linjoja. Oli puutyö, vaatturi, jalkinen, metallityö, maa- ja karjatalous ja puutarhaosasto. Sen lisäksi vapaa-aikana niin harrastettiin esimerkiksi partiotoimintaa ja urheilua. Ja urheiluhan on nykyäänkin ja kaikenlainen kulttuuritoiminta hyvin vahvana kummankin koulun toimintaa, sekä Pohjolan koulun että nykyään sanotaan Nuorten ystävien kouluksi tätä vammaisten lasten koulua, niin kuin koko Nuorten ystävien toiminnassa. Mä tuossa aikaisemmin mainitsin, että tämä lastentarhatoiminta laajeni kovasti. 50-luvulla Nuorten ystävillä oli jo 7 lastentarhaa, jossa yhteensä oli 500 lasta. Ja tämä lastentarhojen määrä ja lasten määrä lisääntyi aina vuoteen 1973 saakka, jolloin vasta tuli voimaan laki lasten päivähoidosta. Että sitten vasta toteutui se toive, jonka Nuorten ystävien johtokunta lausui jo silloin vuosisadan alussa, että kunta ottaa vastuun tästä lasten päivähoidosta. Ja pikkuhiljaa ne Nuorten ystävien päiväkodit siirtyi Oulun kaupungille viimeinen vuonna 1977. Jos sallitaan pieni henkilökohtainen muisto tässä, niin munkin ensimmäinen yhtymäkohta Nuorten ystäviin oli Heinätorin päiväkoti tai lastentarha. Mä olin siellä 6-vuotiaana ja sieltä on hyviä muistoja vielä. Muistan Ritvatädin ja Helmitädin ja monta lauluakin, mitä siellä laulettiin ja myöskin ruoan, mitä siellä syötiin. Sitten kun tultiin 60- ja 70-luvuille, niin yhteiskunta kaiken kaikkiaan tasa-arvostui, mutta myös siinä mielessä, että tyttöjen ongelmat nousi korostetummin ja paremmin esille. Ja vuonna 1969 aloitti Nuorten ystävien ensimmäinen tyttö- ja nuorisokoti, se oli nimeltään Väliporras. Väliporras oli aluksi tuolla, onko se nyt Höyhtöä vai Karjasillan aluetta, semmoisessa kerrostalon siipirakennuksessa. Ja sitten sille valmistui oma semmoinen edelleenkin Nuorten ystävien toiminnassa oleva rakennus tuohon Kuusiluotoon. Nykyään siinä on klubitalo Pönkkä siinä tilassa. Nämä 60-70-luvun tytöt, jotka tuli Väliportaan ja Nuorten ystävien toimintaan, niin he oli yleensä huostaan otettuja ja heillä oli ongelmia kodissa ja koulunkäynnissä. Heilläkin oli rangaistavia tekoja niin kuin pojilla. Osa mainittiin irtolaisiksi, että heillä ei oikein ollut kotiaankaan. Osalla oli tämmöinen hyvin passiivinen elämäntapa ja alkoholin käyttö. Väliportaassa oli käytössä aika lailla vapaa kasvatus verrattuna Pohjolan poikakotiin. Esimerkiksi siellä kaikilla tytöillä oli avain omaan huoneeseensa. Mutta tämä vapaa kasvatus ei sopinut kaikille tytöille, että heidän ongelmat oli liian vaikeita siihen. Mutta osa heistä tarvitsi tuetumpaa ja rajatumpaa ympäristöä. Suomessa oli jo siihen aikaan koulukötejä, jotka otti tyttöjä, että osa näistä Väliportaankin tytöistä siirtyi sinne ja osa sitten meni ihan psykiatriseen hoitoon. Ja sitten ruvettiin kyllä miettimään, että voisiko Nuorten ystävätkin ottaa tuonne Pohjolan poikakotiin tyttöjä. Ja 79 otettiin sinne sitten ensimmäiset tytöt. Ja sehän aiheutti kovasti keskustelua ja epäilyä, että sopiiko se ollenkaan, että poikakotiin tulee tyttöjä. Mutta ainakin tämän kirjoitusten mukaan se on ollut oikein hyvä se kokemus, että nämä tytöt ja pojat alkoivat oikein hyvin sopimaan samaan yhteisöön. Ja jopa niin hyvin, että nimi muutettiin Pohjolakodiksi vuonna 1984. Ja siinä on kuva Väliportaan tämmöisestä aika eläväisen näköisestä tytöstä.
Sitten 80-luvusta lähtien on ollut semmoista suurta kasvamisen ja kehittymisen aikaan. Raha-automaattiyhdistyksen rahoituksella 80-luvulta alkaen on ollut tosi paljon erinäisiä kehittämishankkeita, joista osa on sitten jatkanut toimintaansa ensin Raha-automaattiyhdistyksen jatkuvalla rahoituksella ja sitten muuttunut palvelutuotannoksi. Esimerkiksi Nuorten ystävien avopalvelu- ja jälkihuoltotoiminta, joka nykyään on Hoivat elämää, sanon muutaman sanan siitä kohta, niin on syntynyt ihan Raha-automaattiyhdistyksen avustuksella. Se on 80-luvulla organisoitiin koko tämä palvelutuotanto erilaisten toimintalinjojen alle, että silloin oli erikseen ehkäisevä lastensuojelu, päihdepalvelut ja vammaistyö. Se on 80-, 90- ja 2000-luvulla toimintaympäristössä, eli Suomen yhteiskunnassa tuli isoja muutoksia, jotka vaikutti järjestöjen asemaan voimakkaasti. Ja yksi niistä isoista muutoksista oli Verohallituksen tekevät päätökset, jossa yhdistystaustainen palvelutuotanto laitettiin samanlaisen verokohtelun alle kuin yritysten tekemä palvelutuotanto. Ja tämän vuoksi sitten, tai tästä johtuen Nuorten ystävät olikin sitten niitä ensimmäisiä järjestöjä, jotka yhtiöitti palvelutuotannon. Että silloin vuoden 2007 alusta Nuorten ystävät ry:n rinnalla toimi Nuorten ystävät palvelut osakeyhtiö. Tästä liiketoiminnasta oli sinne mielenkiintoinen kokeilu 2000-luvun alussa, kun Tervatulli osakeyhtiö. Tervatulli oli Suomen ensimmäinen sosiaalinen yritys. Ja sosiaalinen yrityshän eroaa tavallisesta yrityksestä sillä tavalla, että silloin tietysti yrityksellä täytyy olla liiketaloudellisen tuoton tavoite, se on ihan osakeyhtiölaissa, mutta sen lisäksi sosiaalisella yrityksellä on tämmöinen yhteiskunnallisen hyödyn tavoittelu. Eli kaikki työntekijät, jotka siinä yrityksessä on töissä, eivät ole sanoisin tavallisia normaalin työpanokseen yltäviä työntekijöitä, vaan heistä suurella osalla on jonkinlainen vamma tai muu este, joka haittaa sitä normaalia tehokasta työntekoa. Ja siellä on sinne sosiaalisessa yrityksessä on myös paljon pitkäaikaistyöttömiä työntekijöitä. Tässä Tervatullissa alusta alkaen lajiteltiin ja purettiin erilaisia metalliromuja ja rakennusteollisuuden jätteitä, ja sitten se toiminta keskittyi enemmän ja enemmän sähkö- ja elektroniikkajätteen kierrätykseen. No, tämä kokeilu osoitti, että sosiaalisille yrityksille on toimintamahdollisuuksia, mutta se, että sillä saataisiin ihan liiketaloudellista voittoa, niin se on erittäin hankala toteuttaa. Että tämä toteutuakseen sosiaalinen yritys tarvitsee kyllä aika vakaata yhteiskunnan tukea. Ja tässä kohtaa on minun mielestä tärkeää erottaa sosiaalinen yritys ja yhteiskunnallinen yritys. Ne menee monesti arkikeskustelussa sekaisin, että yhteiskunnallinen yrityshän on yritys, joka käyttää sitä tuottoa yhteiskunnalliseen hyvään, kun taas sosiaalinen yritys on yritys, joka käyttää tuotannon tekemiseen näitä vaikeasti tuottavia henkilöitä. Yhteiskunnallisesta yrityksestä kun puhutaan, niin meillä on nyt olemassa Hoivatee-osakeyhtiö, jolla ei ole virallisesti yhteiskunnallisen yrityksen statusta, mutta sehän käyttää tuottoaan yhteiskunnalliseen hyvään, jota tuottaa sen omistajat Nuorten ystävät ry ja ODL-säätiö. Ja tämä Hoivatee-osakeyhtiö perustettiin vuonna 2021, kun yhdistettiin Nuorten ystävät ry ja ODL-säätiön liiketoiminnat. Ja tällä hetkellähän Nuorten ystävät ja ODL omistaa tämän Hoivatee-yrityksen puoleksi. No, tässä on taustalla on monta seikkaa. Yksi suuri on se, että toimintaympäristö on muuttunut sillain, että
tällä sosiaali- ja terveysalalla, millä mekin toimitaan. Toiminta on äärettömän kilpailtua. Meillä on suuria kansainvälisiä yrityksiä, jotka toimivat ihan samalla kilpailukentällä kuin nämä järjestötaustaiset yritykset. Ja toisaalta järjestön kannalta taustalla on myös tämä Erkki Liikasen ministeriötyöryhmän raportti alkuvuodesta 2021, jossa järjestöjä edellytetään kasvattamaan omaa rahoitusta ja järjestöjen keskinäistä liittoutumista ja yhteistyötä. Että se on varmasti tulevaisuuden kuvaa meille kaikille järjestötoimijoille, että entistä tiiviimpää liittoutumista ja yhteistyötä tarvitaan ja myös yhteisliittymiä. Hoivateistä ei tässä kohtaa sen enempää kuin, että sehän on aika iso yritys. Se tuottaa palveluja, sosiaali- ja terveysalan palveluja ihan vauvasta vaariin ja työntekijöitä sillä on tällä hetkellä runsaat 1000 ja toimintasäde on Rovaniemeltä Helsinkiin. Ja tässä on sitten nuorten ystävien nykypäivän kuva. Se on kuvattu sitä tämmöisenä puuna, jonka juuret ovat syvällä ja oksat kohottavat pitkälle. Siinä on arjen tukijolka, eli se juuristo, joka on meidän arvot. Me ollaan monimuotoinen toimija. Me toimitaan monella alueella ja monella tavalla. Meidän toiminnan piirissä on lapsiperheitä, vauvaperheitä, nuoria, koululaisia, nuoria aikuisia ja ihan aikuisia, vammaisia henkilöitä, päihdekuntoutujia ja muita. Se on monimuotoisuutta. Sen lisäksi meidän työntekijät on hyvinkin monimuotoisia. Nuorten ystävät on muutoksen tekijä. Meidän tavoitteena on muuttaa ja parantaa nimenomaan meidän toiminnan piirissä olevien ihmisten toimintamahdollisuuksia. Me olemme sinnikkäitä, meillä on pitkä historia, monenlaista on ollut edessä, monenlaista on tapahtumassa nyt ja monenlaista on vielä tulossakin. Tämän päivän haasteet on kaikille hyvin tiedossa, mutta me tiedetään, että sinnillä niistä päästään yli ja noustaan entistä ehompana sitten näitä uusia oksia kasvattamaan. Ja me ollaan yhteiskunnallisen vastuun kantaja. Me kannetaan sosiaalista vastuuta, taloudellista vastuuta, me kannetaan vastuuta ympäristöstä ja ennen kaikkea niistä ihmisistä, joiden kanssa me työskennellään. Sitten siinä on nämä meidän haarat. Toisaalta on kehittämishankkeet, jotka siinä on lueteltu. Siinä on ihan harmaalla Adapteri-niminen hanke, että se on periaatteessa loppunut, mutta sen toimintaan piirissä olevia ihmisiä on edelleen meidän toiminnoissa mukana. Ja sitten siellä on toisella puolella ne toimintamallit ja avustusohjelmat, joilla on sitten muu kuin tämmöinen hankerahoitus. Siellä on meidän koulut ja vanhempien akatemiat. Paikka auki 2, joka on erittäin iso toiminto, jolla työllistetään vuosittain noin 200 nuorta sosiaali- ja terveysalan järjestöihin. Siellä on meidän valmennuspajat, joka on tämmöistä myytävää palvelua. Ja sitten siellä on liiketoiminta, hoivatie. Nyt mä katson kelloa, että tässä on 6 minuuttia aikaa. Mä mielelläni nyt vastaan kysymyksiin ja kuulen, jos teillä on kommentteja tai haluatte muuten jakaa kokemuksia ne nuorten ystävistä ja meidän toiminnoista. Siellä on Niina Ristolainen linjoilla, että jos teillä on kysymyksiä, niin voitte laittaa chattiin tai vilkuttaa kättä, niin Niina sitten antaa puheenvuoron. Että onko jotain, mistä haluatte kuulla enemmän tai jotain, jota haluatte täsmentää tai esittää kysymyksen, niin olkaa hyvä. No hei, täältä kuuluuko ääni? Kyllä kuuluu. Heli, meillä jäseneltä tuli tämä kysymys. Haluatko Heli tarkentaa? Niin, että miten se erosi se lastensuojelun nykyistä lastensuojelusta, että oliko niissä paljon eroa? Joo, kyllä se eroaa kovastikin nykyisestä, että jos lähtee nykypäivästä, niin se on oikeastaan niin, että se lastensuojelu
ja se palvelu, mitä lapselle annetaan, se räätälöidään sen lapsen tarpeiden mukaan hyvin, hyvin pitkälle. Että vaihtoehtoja on paljon enemmän, ihan semmoista kevyemmästä tuesta, mitä lastensuojelu voi antaa. Sitten avopalvelun tukitoimeen, että mennään niin kuin vanhempien kanssa, ja jos on iso lapsi kyseessä, nuorisoikäinen, niin hänen kanssa sovitaan siitä, että minkälaista palvelua tarvitaan, että tarvitseeko esimerkiksi lyhytaikaista tai pitempiaikaista oleskelua jossain yhteisössä tai perhekodissa. Ja ylipäätään se, että siis erilaisia, eriasteisia lastensuojeluyksiköitä on erilaisia. Et nykyään on hyvin suosittu se, että lapsi, jolla on vaikea olla kotona, niin sen sijaan, että hän menisi laitokseen, niin hän menee perheeseen. Ei pelkästään perheenomaisiin olosuhteisiin. Sekin on mahdollista, että siellä on ammatti-ihmiset, asutaan jossain omakotitalossa, jossa on sanotaan 6-7 lasta näiden aikuisten kanssa, tai sitten ihan perhesijoitukseen, että normaali perheeseen otetaan sijaislapsia. Ja sitten on kevyempiä tukia, että voi olla, että ei siirretä mihinkään, vaan käydään tämmöisessä tukiperheessä vaikka viikonloppuisin ja lomia viettämässä. Että sitä valinnanvaraa on paljon erilaista, että erilainen pystytään sen lapsen tilanne ja tarpeet ottamaan huomioon. Mutta toisaalta myöskin lastensuojelun on ihan hirveän tarkkaan säädeltyä, tarkkaan valvottua, että kunnan viranomaiset ja julkinen toimija, joka päättää siitä, että mitä lastensuojelua kullekin lapselle tarjotaan, niin hyvin tarkkaan myös valvoo sen, että minkälaista se on se palvelu ja minkälaista se on se toiminta. Että siellä paitsi että käydään tarkastuskäynneillä, ja lapsilla on puhelinnumerot käytettävissä, mihin voi ottaa yhteyttä, niin kysytään ihan aktiivisesti lapsilta, että minkälaista sulla siellä on ja miten sä pärjäät ja onko tämä sellaista. Että se on mennyt enemmän yksilökeskeiseksi se lastensuojelu. Et siinä se mun mielestä on enemmän se ero, että lapset käsitetään yksilöinä ja heillä on se oma arvo ja oma tietämys ja oma tuntemus, ja heitä kuunnellaan paljon paremmin kuin ennen. Et mä ainakin hartaasti toivon, että semmoisia ikäviä tarinoita, kaltoinkohtelun kokemuksia sellaisia, että että aina tulisi vain vähemmän ja vähemmän, että lapset kokisivat tulevansa hyvin kohdelluiksi. Ja myös itse kokisivat sen, että he saa justiin senlaista palvelua, mitä he itsekin kokee tarvitsevansa. Joo, täällä on Väinämö Rakke Pönkässä, terve. Terve. Mä tuosta Verton päihdetyö siis kysyisin, että mikä siellä on niin kuin se ikähaarukka? Joo. Niin. Aika nuoret kuitenkin on tuossa päihteessä. Joo. En tiedä, onko Heidi linjoilla voisi vastata paremmin, mutta Vertossa kävijät on aikuisia, eli 18 vuotta täyttäneitä. Ja minulla on sellainen muistikuva, mitä on tilastoja katsonut, että se keski-ikä on siinä olisiko 30 kieppeillä. Että nämä Verton kävijät on sellaisia, joilla sitä päihteiden käyttöä on ollut jo pitempään. Korjaa Heidi tai Lea, jos on väärässä. Ja sieltä varmaan sitten voi itse saada lisää. Kyllä. Lähinnä niin tuo ikäryhmä. Joo. Tosi tänään. Ja mikä on päihde tänä päivänä? Että se ei ole kaljaa, että se on ihan huumeita. Joo, se on huumeita, se ei ole kaljaa. Että nimenomaan näille ihmisille, jotka Vertossa käy, niin se ei ole ollut pelkästään sekakäyttöä on tietysti, että sen kaljan ohessa sitten lääkkeitä ja muita, mutta mulla on sellainen käsitys, että etupäässä huumeita. Joo, no niin, kiitos. Sitten täällä on vielä chatissa kysymys klubitaloilta. Tämäkin, miten Nuorten ystävät rahoitti toimintansa aluksi? Oliko rahoituksia, lahjoituksia vai jollain ihan muulla? Joo, oli rahoituksia valtiolta, kunnilta ja lahjoituksia myöskin. Että aika lailla periaatteessa samoja kuin nykyäänkin. Ja sitten tietysti kun Rahattomat yhdistys perustettiin
vajaa 90 vuotta sitten, niin sitten sieltä myös ruvettiin saamaan. Mutta kyllä ne julkiset rahoitukset, ne suurimmat. Nykyään meillä rahoituksia on julkisella rahalla toimitaan etupäässä, että valtiolta, tämä mitä STEAsta puhutaan, joka on entinen raha-automaattiyhdistys, niin sehän on valtion julkista rahaa, joka on alun perin Veikkaukselta tullut, mutta kanavoituu sosiaali- ja terveysministeriön kautta. Ja sitten on muista ministeriöistä rahaa ja kunnilta on rahaa. Esimerkiksi klubitalot saa kunnilta rahaa. Ja sitten on EU-rahaa meillä on toiminnoissa. Ja sitten on myöskin avustuksia, että saadaan yksityisiltä toimijoilta, saadaan lahjoituksia ja myös sitten yrityksiltä. Ja tietysti yksi tärkeä meidän rahoittaja on tuo liiketoiminta, eli Hoivatie ja Nuorten Ystävä osakeyhtiö. Että monesta tuutista tulee meidän rahaa. Kiitos Arja. Tässä näyttää, että nyt ei ainakaan uusia kysymyksiä tullut. Eli oikein hyviä kysymyksiä tuli vielä tähän Kyllä. loppuun. Mutta jos jollakin on, niin toki vielä voi kysyä. Ja tässä välissä voin huikata jo sen, että meitä on ollut ihan mukavasti linjoilla, että ainakin tuommoinen 120 henkilöä täällä kuulijoita on ollut paikalla ja kiitos kaikille, ketkä olette tullut tähän historiakatsaukseen. Voiko sanoa, että historialliseen historiakatsaukseen? Voi sanoa, joo. Ja oikeastaan minullakin olisi siihen kysymys, Niina, sulle, kun oli puhetta, että ja tähän nauhoitetaan, kun mä tiedän, että jotkut on kysynyt, että ei pääse tähän tilaisuuteen, tai voiko tätä katsoa myöhemmin, niin mistä tämä sitten on löydettävissä? Joo, eli ajatus on se, että nostetaan sitten tuonne se tallenne. Meillä on nyt erikseen verkkosivuilla tämmöinen historiasivuosio. Se tulee täydentymään, eli sinne tulee se linkki myös, mutta samoin sitten me verkkosivujen uutiseen, jossa oli tästä historiakatsauksesta, niin sieltä se löytyy niin kuin ulkoisia kanavia pitkin ainakin. Todennäköisesti vielä laitetaan tuonne sosiaalisen median maailmaan sitten myös linkki, mistä pääsee katselemaan tallennetta. Kiva. Ensi viikon aikana. Joo. Joo, ja se oli mitä mä mainostinkin, nämä meidän historiakuvien uusinnot, tai miksi sitä sanotaan, niin onko niin, että niitä vielä julkaistaan? Joo, nyt meillä itse asiassa nyt juuri ennen tätä tilaisuutta julkaistiin niin kuin viimeisimpiä kuvia, mutta sitten tulee vielä semmoisia perustajajäseniä ja meidän johtoryhmään liittyviä yhteiskuvatoisintoja, niin sitä vielä, se on vielä tulossa tuossa lopuksi tänään. Eli niitä kannattaa seurata ja sitten meidän historiasivuille myös nousee näitä historiakuvien toisintoja, eli saadaan myös sitä, mitä se toiminta tänä päivänä on. Ja hienosti yksiköt lähti mukaan noita kuvia toisintamaan. Ne on valtavan tarkasti toisinnettukin, kun niitä on itse katsellut tuossa. Niin niitä saa sitten myös pystyä jälkikäteen, no tietenkin somesta, mutta tosiaan verkkosivuillekin niitä nousee vielä. No niin, kiva. Käyköhän katsomassa niitä Nuorten Ystävien verkkosivuja. Minusta ne ainakin ovat tosi kivoja ne kuvien toisinnot. Mutta lähdetäänköhän me lopetellaan tämä katsaus ja lähdetään pikkuhiljaa viikonlopun viettoon. Ja kiitoksia kaikille. Hei hei. Kiitoksia kaikille.